Hyvät katselijat ja kuulijat, Helsingin Sanomat on tehnyt uuden gallupin ja tilannut sen Kantar TNS-osakeyhtiötä, joka on tällainen mielipidetutkimusten tekijä yksi muiden joukossa. Nyt näyttää siltä, että vihreät ovat sitten toiseksi suurin puolue. Kokoomuksella oli noin 20% ja vihreillä 17 vähän yli. Ja sitten keskusta heti vihreiden jälkeen. Ero oli hyvin pieni, mutta sitten oli sitten pieni väli. Oli demarit ja niin poispäin. Mennään nyt siihen uuteen ryhmään, uusi vaihtoehto, sillä oli vajaa 2% ja perussuomalaiset olivat hiukan nostaneet kannatustaan. Tämä artikkeli oli vähän tyngä, koska siitä pitää maksaa, jos lukee koko artikkeli, ja otin vain nämä muutamia pääkohtia siitä, että tästä ei muutama puolue pois. Mutta että tämä on nyt suunta, eipä muuta.